Voi itse sentäs. Mitäs on vittu tää kuohu vittu tuon kaappiin aste? Mitäs on tää säntä? On tossa mestarin pikahiiva nopein 6 kiloa on 24 tuntia. Näkyks siis? No, ei tässä heistele. Mä oon tuntunut tänne pörtyä. Mitäs täällä näin täällä kuohuukaan? Tässä tulee puhdon näitä kuplia vähän ja huomenna. Kyllä tää nyt on huomenna. Tää on nyt vielä valmistua huomenna. Voi vittu, kun sitä tulee oven allakin. Hyvee, huomenna kun se lopettaa tää pahemman jytinän, niin pahemman jytinän lopettaa, niin laitetaan sitten se jääkaappiin kirkastumaan. On siellä kyllä vieläkin kirju. Sitten odotetaan vaan, että Jone tulee mun kanssa jakamaan. No niin, ei se ehkä nyt enää kuoriudu siitä yli. Pitäähän siinä kattilaa, niin vittuhan täytyy putsata jollain rätillä. Ei muuta tällaista kiljontekoa täällä tänään, se on morjens.